Vaila nostaa palloa vasemmalla laita pitkin Vaila kuitenkin. Kinnunen hyvin tulee siinä ja näyttää, että miten sitä salibändiä kuuluu pelata. Koiviston laukaus lähtee ja sieltä syntyy myös maali. Veeti Koivisto, joka nostettiin toisessa erässä tähän ykköskenttään, pääsee maalin makuun. Ja jos en ihan väärässä ole, niin onko Koivisto uran ensimmäinen maali F-liigassa? Kyllä on. Jäi pallo muistoksi tästä illasta. Mukava. Lopputulosta eivät tätä kertaa kirjoittaa. Ensimmäinen maali on ensimmäinen maali.